sitten alle 70-kiloiset nainen. Ja taas on Suomen mestaruus jaossa, kun Paolo Toro ja Iiris Suomela kohtaavat. Kyllä, juuri näin. Minä tuossa vähän jo menin asioiden edelle, että äskeinen Mika Torojen mestaruus osui perheen toinen tälle päivälle, mutta sehän itse asiassa ratkaistaan vasta seuraavassa ottelussa. Ja nyt täytyy muistaa, että Paulahan on vanha maajoukkuekonkari, joka maajoukkue uransa lopetettuaan on väitellyt tohtoriksi ja tehnyt pari lastakin. Ja nyt sen jälkeen palannut kisatatamille jäähdyttelemään, mutta vaikka hän on monivuotinen maajoukkue, niin hänellä ei ole yhtään naisten Suomen mestaruutta. Että uskoisin, että tänään tulee se ensimmäinen. Ja siltähän tuo nyt vähän näyttää. Vahva alku Paula Toroilta. Ja Iiris Suomela, vihreä vyövaine. Kyllä vain. Joo, se kertoo tietysti, että Paula on ehdoton ennakkosuosikki tähän. Huomattavasti kokeneempana ja rutinoinumpana. No siinä se toinen mestaruus Torojen perheeseen tulee, tai ehkä perheeseen, mutta... No, niin, no kyllä perheeseen. Ja tuota Paulalle ensimmäinen. Niin. Eli vielä vanhoilla päivilläänkin näkee ilmeisesti, että tittelillä on vielä merkitystä. Kyllä, se tuossa kun tuomari Ipponen huusi, niin sieltä ilonkiljahdus tuli. Kyllä siinä vain. Näkyy. Toki. Onhan se kiva tehdä paluu ja sitten ottaa vielä Suomen mestaruus, kun sitä juniorivuosina ei tullut, sitä kovasti yritettiin. Ja... Niin, uskoisin, että vaikka kysymykseen ei välttämättä olekaan niin paluu, mutta että kyllä tämä Paulaa motivoi tämä puuttuva Suomen mestaruus tulla.